Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan jalkapallon EM-karsintojen ottelun suomi armenia otteluennakkoa. Ja lähdetään liikkeelle perinteisesti käymällä läpi ottelun lähtökohdat. Eli tota, sarjataulukko näyttää seitsemän pelotun kierroksen jälkeen tältä. Eli Italia puhtaalla pelillä lohkon kärjessä, itse asiassa Italia myös varmisti paikan EM-kisoissa. Eli tuota, Italia ei voi enää kahden ulkopuolelle pudota. Eli seitsemän voittoa, nolla tasuria, nolla tappioa, 23 maaliero ja 21 pistettä. Lohko kakkosena jatkaa Suomi. Neljä voittoa, nolla tasuri, kolme tappioa. 9 tehtyä maali, 8 päästettyä ja 12 pistettä. Lohkon kolmantena Armeenia, kolme voittoa, yksi tasuri, kolme tappioa, 13-12 maaliero ja 10 pistettä. Lohkon neljäntenä sitten Bosnia-Herzegovina, niin ikään kolme voittoa, yksi tasuri ja kolme tappioa kuten Armeenialla, mutta maaliero 16-12 ja 10 pistettä. Ja tosiaan siis Armenia on tuossa Bosnian edellä keskinäisten otteluiden perusteella. Sitten lohkon toiseksi viimeisenä Kreikka. Yksi voitto, kaksi tasuri, neljä tappio, seitsemän, kaksitoista maaliero ja viisi pistettä. Ja lohkon perää pitää edelleen Liechtenstein. Nolla voittoa, kaksi tasuri, viisi tappio, kaksi, kaksikymmentä maaliero ja kaksi pistettä kasassa. Ja tässä olisi vielä sitten nämä viime kierroksen tuota tulokset tuolta lauantailta. Eli Bosnia körmytti kotonaan Suomea luvuin 4-1. Suomen ainokaisen teki tosiaan pitkän loukkaantumisen jälkeen kokoonpano on paluun tehnyt Joel Pohjanpalo. Italia voitti Kreikan 2-0. Ja hieman yllättäen Liechtenstein taisteli tasapelin Armenian kanssa luvuin 1-1. Jos katsotaan historiaa, niin Suomi ja Armeenia Kohdannut viisi kertaa, Suomi on voittanut neljä kohtaamista, kerran on pelattu tasan ja Armeenia ei ole onnistunut voittamaan yhtäkään ottelua. Eli niin sanotusti historia on Suomen puolella, mutta miten sitten käy tänään, se jää nähtäväksi. Tota, mennään sitten seuraavaksi katsomaan hieman stadionia ja olosuhteita. No joo, eli ottelu pelataan tuolla Turun Veritas stadionilla. Jonka kapasiteetti on 9372. Öö, ottelun pitäisi olla loppuun myyty, eli tupa on täynnä. Öö, heittäisin ihan lonkalta, että parisen sataa armeenialaista voisi olla ehkä mukana vieraskannattajia. eli tota, armeenialla on kuitenkin vielä hyvät mahikset, tässä mennä kisoihin, niin luulisin, että jonkun verran porukkaa tulee vaikka matka onkin pitkä ja kyseessä on arkipeli. Öö, stadionilla on luonnon nurmi ja sääolosuhteet plus 6 astetta pilvistä ja 3 metriä sekunnissa tuulta. Eli ihan semmoset OK-olosuhteet, OK syksyiset perusolosuhteet, ei mitään sen ihmeempiä. Mennään sitten katsomaan nuo nimetyt joukkueet. No joo, eli tässä olisi sitten teille ruutuun nähtäväksi Suomen nimetty joukkue. Ja tässä olisi sitten vastaavasti Armeenian nimetty joukkue. Sitten käydään katsoa vähän poissaoloja. No joo, eli poissaololistat näyttää tällaiselta tässä ottelussa. Eli käydään läpi ensiksi Suomi. Sieltä tosiaan Karjalainen, Fortuna Sittardin pelaaja, Lappalainen, tuota, Montreal Impactin pelaaja. Lappalaisella ilmeisesti jotain vatsatautia oli tuossa. Eli, eli, voi olla, että on pois nyt tästäkin ottelusta. Sekä sitten kysymysmerkki. Tuota, polvensa tuossa Bosnia-ottelussa loukannut Paulus Arajuuri saa nähdä, miten Pafoksen mies tuota, toipuu, pystyykö pelaamaan. Se jää nähtäväksi varmasti katsotaan ihan viime minuuteille asti ennen peliä, että miltä näyttää. Mutta on mahdollista, että Arajuuri on tästä pelistä sivussa. Armenia sitten koki tuossa kovan kolauksen, kun Armenian, Armenian ykköstähti Miktarian Jota joka tuolla Aasromassa on lainalla tällä hetkellä. On loukkaantumisen takia nyt sivussa. Eikä pysty pelaamaan. Öö, sitten. K. Hov Hovhanishian. Vaikea nimi. Öö, joka on Jetysun Je pelaaja tuolta Kazakstanin liikasta. On myös hieman kysymysmerkki tuolla Armenian päässä. Eli tota, on, on, kyllä nimetty joukkueeseen, mutta ei tiedä, että onko, onko vielä pelikunnossa sitten ja pystyykö ainakaan täyttä peliä pelaamaan. Tota, mennään sitten seuraavaksi katsoa meikäläisen avauskokoompana veikkaukset. No joo. Sitten meikäläisen avauskokoompana veikkaukset näyttäisi tältä. Eli kotijoukkue Suomi luottaa varmaan tuohon perus 4-4-2 edelleen. Kärjessä pistin tänne nyt pukki pohjanpalo tuohon avauskärkipariksi. Pohjanpalo siis siinä tapauksessa, jos on täydessä pelikunnossa, mikäli on tuommoisessa vajaassa pelikunnassa, pystyy ehkä 45-60 minuuttia pelaamaan, niin uskon silloin, että Rive säästää pohjanpalon toiselle jaksolle ja silloin se Tuominen avaisi. Mutta mikäli jolle täydessä pelikunnossa, niin uskon, että nähdään avauksessa. Keskikentän kaksikko, Spar Kamara edelleen, sitten sinne vaihtoehtona Schiller Kauko, jos pitää tokalla jaksolla vaihtaa. Luud jatkaa oikealla, ja uskon, vaikka Pyry nyt ei ollut tuossa bosnia mikään häikäisevä, niin uskon, että tulee avaamaan. Toki siihen olisi vaihtoehdoksi myös sitten tuo Scrub, tota niin, niin. mutta jää nähtäväksi. Toppari parina sitten Sauli Väisänen ja Joona Toivio, mikäli Paulus Arajuuri ei pysty pelaamaan. Arajuuri sitten tietenkin tuossa vara, varamiehenä sillä tavalla merkattuna. Mutta jos Arajuuri on kokonaan sivussa, niin siinä on sitten Leo Väisänen vaihtoehtona sitten toppariksi. <coughs> Jukka Raitala oikealla, siellä Albin Granlund vaihtoehtona sekä sitten vasemmalla Uronen ja vaihtoehtomiehenä sitten Pirinen sinne. Maalissa jatkaa Lukas Radetski. sitten Armeenia vierasjoukkue luottaa 4-3-3 taktiikkaan. Kärki kolmikko Adamian, Karapetian sekä Barsegian. sitten keskikentällä tuon Miktarian, Miktarianin paikan ottaa todennäköisesti Malakian. Mutta jos Piselli on Pelikunnassa on kärsinyt myös loukkaantumisesta Piselli hieman, taitava kaveri myös, niin saattaa olla, että se on sitten tuossa Malakianin tilalla. Mutta jää nähtäväksi. Näillä näkyviin kuitenkin Malakian keskellä, vasemmalla Gazarian ja oikealla Hovsepian. Ja siellä sitten Miranian vaihtoehtona. Topparipari Harojan, Iskanian, Kalisir on siihen yksi vaihtoehto. Vasemmalla sitten Hovhanisian ja sitten vasemmalla Hamtard. ...mian. <coughs> Vaikeita nämä armeenialaisten nimet. Ja maalissa maali jatkaa sitten Aira Petian. Ja tota, joo. Tämmöiset on meikäläisen veikkaukset. Mennään sitten katsoa vielä hieman taktiikoita. No joo, ja tässä sitten pieni taktiikka. Pläjäys vielä loppuun. Eli ensiksi Suomi tulee varmasti pyrkiä hyökkään paljon laitojen kautta, soiri, luut siellä. Tai sitten tietenkin myös keskeltä kamaran hyvät puhkovat syötöt siinä joko laitaan, mahdollisesti pukkia läpi siitä. Ja nimenomaan nämä pukkin pystyjuoksut on siinä se hyvä ase. Toinen vaihtoehto, että esimerkiksi luut, jos leikkaa keskelle ja pukki tekee hyvän juoksun sieltä tota, niin viistoon, niin sitä saadaan hyvä, hyvä tota, juoksu sinne väliin esimerkiksi. Sitten henkisellä, sorry, henkisellä, puolella sitten Bosnia-pelin nollaus. Eli nyt on tärkeää, että Suomi lähtee sinne ihan täysin unohtaneena tuon Bosnia-pelin. Eli lähdetään ihan puhtaalta pöydältä. Nyt hakeen täyttä kolme pistettä. Eli nyt on todella, todella tärkeä peli. Ja tästä on melkein se pakko ottaa se voitto, mikäli kisoihin halutaan. Niin nyt ei ole, nyt ei ole varaa töpeksiä tässä kohtaa koska sitten mennään taas tosi vaikeisiin tilanteisiin tämän karsinnan suhteen. Öö. yksi hyvä ase tuossa Suomelle voi olla se, että Armenialla on hieman tapana se, että siihen puolustuksen keskikentän väliin jää vähän turhan iso rako, niin sinne pääsee sitten keskikentältä laitureita hyökkäin ja sinne pääsee sitten siihen väliin aika hyvin. Nostaan tai tiputtaan sitten kärjestä joku pelaaja siihen ja siihen saadaan sitten hyvä tila ja sitä nopea totani, jatkopallo sitten laitaan tai sitten sitä suoraan kärjelle ja saadaan vaarallisia tilanteita ehkä sitä kautta. Sitten Armeenia tulee ehkä olemaan tässä ottanut enemmän vastaanottava osapuoli, eli vastaiskut tulee olemaan ehdottomasti yksi ase, Laitapakit tekee paljon nousuja, välillä jopa molemmat yhtä aikaisesti jolloin sitten päästään tekemään puolenvaihtoja hyviä ja tällaista. Eli siinä pitää olla tosi tarkkaan sitten laitapakkien toppareiden siellä, kun sinne tulee paljon väkeä. Sitten yksi, mitä Armeenia tykkää tehdä tuon Karapetianin kanssa, on se, että pelataan semmoinen korkea pallo. Karapetian sitten jatkaa päällä sinne laitoihin ja sieltä pääsee sitten laituri haastaan yksi vastaan yksi. Ne on aika hyviä haastamaan Nämä armeenian laiturit, ne pääsee haastaan sieltä ja sitten toimittaa palloa joko maata pitkin tai keskityksiä tai takaviistoon. Mutta saadaan vaarallisia tilanteita sitä kautta. Eli siinä pitää olla sitten erittäin hyvin perillä ja kommunikaation pitää pelata toppareiden välillä. Ja, ja tota, laitapakkien pitää olla koko ajan sitten hereillä siellä, että kun karapetia pelataan, että siellä laituri lähtee nyt sitten todennäköisesti haastamaan ja ajaa maalia kohti. Ja Armeenian ehkä kovin ase on nuo todella tehokkaat tilanteen vaihdot, eli niin kuin aina kun saadaan ristettyä pallo tai tulee joku vaikka kulmapotku tulee suoraan veskarilla tai jotakin, niin siellä on heti äijä painelemassa menemään ja ne on, ne on tosi hyviä ja niin kuin Bosnian kaataan Armeenia, esimerkiksi on onnistunut kaataan Kreikan, niin kyllä siellä on siitä tehoa, tehoa tosiaan noissa vastaiskuissa ja nopeissa tilanteen vaihdoissa. Niin, niin, tämä on yksi tosi iso ase Armenialle, eli Suomenkin pitää olla heti hereillä, kun pallo menetetään, niin ei missään nimessä saada jäädä käveleen sinne tai kaiveleen nenää tai mitään muutakaan, vaan siellä pitäisi olla saman tien perässä. Sitten jos katsotaan hieman loppuun näitä mun tulosveikkauksia, niin uskon, että Suomi saa kerättyä nyt itsensä käännettyä kurssin ja 2-1 voitto Armeeniasta ei tule helpolla, mutta otetaan ne tarvittavat kolme pistettä. Sitten Kreikka Bosnia. Haluan uskoa siihen, että Kreikka onnistuisi kiusaamaan Bosnia oikea urakalla, niin että peli päättyisi tasan tai jopa Kreikan voittoon, sekään ei olisi paha juttu. Mutta jos taas suuri Kreikka saisi taisteltua, se olisi hyvä juttu, mutta mä vähän pahoin pelkään, että Bosnia tulee sen ottelun voittaa ehkä 2-1. Saattaa olla aika haastava peli Bosnialle, mutta mutta tota, se jää nähtäväksi sitten. Ja uskon, että vaikka Italia nyt kierrättäisikin pelaajia tuossa Liechtenstein-ottelussa, niin tulee rutininomaisesti viemään 3-0 pelin, vaikka onkin kentällä. Ja tota joo, siinä olisi tämän kertanen ennakko. Toivottavasti nautitte. Ja tota, <coughs> tosiaan, äärimmäisen tärkeä peli Suomelle toivotaan, että otetaan se kolme pinnaa nimittäin. Mikäli nyt Suomi ottaisi voiton, niin, niin Armeenia karistettaisiin huomattavasti kannoilta. Öö, mikäli myös Bosnia sattuisi kompuroimaan Kreikkaa vastaan, niin Suomi olisi silloin jo myös neljä pistettä Kreikan edellä, korjaan Bosnian edellä, jos peli päättyisi vaikka tasan, niin, niin Suomi olisi jo 15 pisteessä ja tota, Bosnia nousisi silloin vasta tuohon 11 pisteeseen. Eli siinä olisi jo se, se tota niin, neljän pisteen etumatka myös Bosniaan. Eli tuota, voittamalla nämä kaksi seuraavaa peliä Suomi on aika hyvissä asetelmissa, mikä, koska Bosnialla on myös seuraavassa ottelussa sitten vastassa Italia, eli ei tule olemaan helppo peli. Kyllä varmasti on vaikka Italia saattaa nyt ruveta kierrättämään hieman noita pelaajia. Nuoret saa ehkä enemmän tota, peliaikaa ja pääsee kokeilemaan koska Italialla nyt ei sinänsä ole panoksia näissä peleissä enää, koska kisapaikka on jo varma, niin, niin siinä ei sillä tavalla ole niin mitään menetettävää Italialla niin sanotusti, vaikka nyt joku peli menisikin vähän reisille. Mutta toivotaan nyt, että Italia voittaisi loput niin se olisi Suomelle hyvä, koska silloin kukaan mukaan ei saisi tuota, niin Italialta pisteitä. Mutta joo, ei tässä sen kummempia. Mä kiitän oikein suuresti, että olette katsonut tämänkin videon. Ja tota, jakakaa ihmeessä kaverille, jos teillä on joku kaveri, joka ei näitä, nähnyt näitä vid mun videoita, tykkää futiksesta ja näin. Ilomielin saa levittää tätä sanomaa näistä videoista. Öö, tota, niin, niin. Heittäkää ihmeessä peukkua. Jos te olette uusia katsojia ja näette ekaa kertaa mun videon, niin heittäkää ihmeessä kanavaa tilaukseen niin, niin tota, mä tiedän, että näistä videoista tykätään, ja täällä on kiinnostunutta futiskansaa katsomassa näitä videoita. Ja tota, mulla on tossa nyt todennäköisesti tuommoinen urheiluutistyylinen videosarja alkamassa. Se voi olla, että se menee nyt ensi viikkoon, viikkoon tota, koska tota, tässä on nyt nämä karsintapelit, niin mä halusin näihin keskittyä kunnolla. Ja tommonen viikon uutiskatsaus, niin kuin jos se nyt menisi silleen, että mä viikon urheiluutiset käyn läpi, tai niin kuin ehkä semmoiset olennaisimmat uutiset, niin tiivistetysti, niin kerran viikossa tulisi video siitä, ja tota, todennäköisesti se olisi aina viikon alkupuolella, kun se tulisi varmaan maanantai, viimeistään tiistai. Mutta voi olla, että se menee nyt sitten ensi viikkoon, sen sarjan aloitus. Mutta tosiaan teen sitten taas videon siitä, että oltiin tykätty aika hyvin siitä Bosnia-pelin, Tota, jälkimaininkin fiiliksistä, niin tota, teen kyllä sitten tuosta armenia pelin jälkeenkin sitten semmoisen pienen videon, missä vähän puhun omista mietteistäni ottelusta ja omista fiiliksistä. Niin me nähdään sitten viimeistään sen videon parissa sitten seuraavan kerran, mutta heittäkää nyt ihmeessä teidän tulosveikkauksia, teidän ajatuksia tästä pelistä, karsinasta ylipäätänsä huuhkajista ja näin poispäin. Ja peukkua ja kanavaa tilaukseen vaan rohkeasti. Se ei maksa mitään. Mutta me nähdään sitten tuota tiistaina, kun mä lataan teille vähän mun ajatuksia Armenia-ottelusta. Huudetaan hu huuhkajat voittoon tiistaina. Se on kiitos ja näkemiin.